Hän sanoi, että harrastusmuotona on tämä marjoliita ilman moottoria, sillä moottorina on aurinkoa. He käyttävät tuota aurinkon nostetta hyväkseen. Tuo, hän kuuluu tuon aiheesta Marjoliiteet ry, jossa on jäsenenä 20. Ja he hinaavat Marjoliiteet kesällä hyvien lounaistuulien aikana aiheesta vesialueen päälle veneelle ja suosittua aiheesta Marjoliiteet niin tulee vielä päällä yksin istuen ja auringon laskua ihaillen. Haasta, mitä hän sanoi, että on tuo lento lähtö, sillä kun hän lähtee juoksemaan ja nostaa siipeä ilmaan, niin hän täytyy yhtä aikaa ohjata ja katsoa sitä juoksun suuntaa. Ja täälläkin olisi kaksi apuriesitystä nopeuttamassa lentoon lähtöä, että hän pääsi ilmaan nopeammin. Siiven asettamme sitä auttavat, mutta sen voi tosi tehdä yksinkin. Mikä tosiaan on poliisina toimiva herra, hänellä on 6-vuotias poika Mio, jolle hän halusikin lähettää kovasti terveisiä siitä. Eikä Miolle terveisiä. Hän myöskin kutsui teitä tutustumaan Instagram-tiliinsä. Hänet on Finnish Polar Bear. Instagram-tili löytyy nimellä FinnBB. Ja sillä tulee materiaaleja tärkeä asia. Harrastuskaan on varjoituna usein tai aikanaan alkuun Keski-Euroopan alueen 70-luvulla ja mulla ja ensin mainittua varjoliiton muistut lähinnä lastenvarjoja, mutta työaikana on varjoitunut mennä lastenvarjoja aikaisemmin. Liikelento kone sinne hallitsemme seuraavaksi, joten jos haluatte tuon kyseisen koneen ohjaa, niin menkää ihmisen kysymään opiskelun mahdollisuudesta Suomen yliopiston sääntiltä. Mitä parempaa aikaa ei ole, mitä se ei ole päivää sanottua työtä. Että myöskin mitä pakolle tämä työ on yhtä aikaa. Ja tämä suuri nautinto, hän kiusasi teille Fenomin tyylillä, eli hän yhtä aikaa. Ja kyllä tässä on siellä tämä niin kuin huomaa, että sinun pyörähtää aika pienellä. Pyörässä on paikallaan. Se voi pyörähtää melkein paikallaan ympäristössä 8 astetta. Eli jos teki, se voi sapata ihan myös. Tuon autokyllä lentää. Sitten on kyllä koulutuksella. Kertoo teoriolla ja se on vielä tehty. Ja sitten on sitten loppuun. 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 Sit
tuollakin täytyy kuitenkin tehdä. Ja tuon Gutenbergin kurssin jälkeen tuotetaan sitten rautatyön muuta teoriat myös verkko-opiskelijoille, että aika helpolla pääsee mukaan tähän hyvin hauskan näköiseen lentämiseen. Laksuvainen hyppääjä vei taivaalle Antti Mäkelä, Cessna 185 koneella, Turun Laksuvainen urheilijat ry:n kone, jolla on pitkä historia erämaan lennoissa Ivalon lentopalvelun tehtävissä, ja nykyisin tuo kone pudottaa Laksuvainen urheilijat Turun taivaalla, ja siinä 300 hevosvoimaa, ja täällä tosiaan nyt pudottivat juuri nämä hyppääjät sieltä taivaalta, ja tekee myöskin sitten uuden hyppynumeron tästä myöhemmin, jolloin meillä on yllätyshyppääjä, tulee kyytiin kertomaan, mitä hän tykkää tästä tandem hypystä. Tuo vapaa pudotus ja taivaan lentäminen ovat asioita, jotka kiehtovat ihmisiä maailman sivun, ja tämä voi tulla kokemaan tänne Turun laskuvarjourheilijoiden kanssa. Voisi lähteä mukaan tuonne laskuvarjourheilun vauhdikkaaseen maailmaan. Turussa otetaan harrastuksia vuodesta 1968, ja vuonna 1972 hyppäät perustivatkin oman yhdistyksen TLU:n, Turun laskuvarjourheilijat. Seura on ollut Suomen ilmaliiton jäsenjärjestö vuodesta 1975 lähtien. Yhdistyksen noin 300 jäsentä ja aktiivisia hyppääjiä on 40. Turussa hypätään melkein 3000 hyppyä vuodessa. Tuo vauhdittu alustulo siellä nopea laskuvarjolla oli juuri Nova-hyppymestari Jesse Salminoja. Ja Jessellä on hyppykokemus 2300 metrin verran. Sieltä sitten tuolla raitaisen verran tulee taakse myös pukupäällä Viilo Kivihalmeen. Suomen liikon kanssa hyppää Turun laskuvarjolla kokenut tandem-hyppymestari Matti Pahiskala. Koneessa on Phil Mawson ja työskentelee viimalle.
Thank you.
tuntia per ohjaus. Päätyyn että kaikki toinen viikko koskemaan hävittäjälle tulee. Henkilöstö menee tarkistamaan kiitotien, onko siellä lintua paikalla ollenkaan. Turvallisuus tulee aina ensin ja mutta kuten lentokyky näyttää olevan aivan poikkeeton, niin se aina tarkistetaan siinä vaiheessa. Thank you.
Thank you.
sitten on tunnettu helppo huoltoisuudesta. Maantieto pitoisuutta koneen vastaus ja asettaminen. Lassusta nousuun voidaan nopeimmillaan suorittaa alle 10 minuutissa varusmiesmekaanikkojen voimin. Tarvittaessa moottorin vaihto onnistuu yhden ammattilaisen ja kahden varusmiesmekaanikon voimin jopa alle tunnissa ja maasto-olosuhteessa. Arvoisa yleisöä, kiitetään kapteeni Hyrkäviä suorituksesta. Thank you.
Ihana. Tämä on Mersu, joka on ohjelmaa.
Mieti, kuinka hiljaa. Sí, ya está.